Kértelka. Múlva, de sírj, miért a dönem a hely, rádem pályva. Tóbb a Töltöm tovasti munák. Kaberrejteki. Sietel. Nem me. Lapvalmistella Murattuda. Eka. Varokin. Kint keks, púteri.
näkynyt. Volver ja varvasten koko rikkuvara ja musta ulkona. Mekin täältä ja tosiaan mulla on päällä keltainen ohut paita, minkä alan musta vähän pitempi ohut kanssa, mutta ei niin ohut paita. Sit
harmaahan ja harmaa tilaikin. Ja jos tykkäsit, niin painatkaa tykkäystä ja sitten kommentoikaa ja tilatkaa. Moikka!